koira kalastaa. Nyt on kirjo kiinni, nyt on kiinni. Nyt on kiinni. Kyllä taistelee. Kyllä taistelee. Kyllä taistelee. Kova on taistelemaan. Tosiaan on siellä merikarvialla ja heti aamusta tulin tähän kalloon ja heti on kirjo kiinni. Alkaakin olla väsynyt kaveri. Ai ai, kuin komea. Ai. Pääset tähän kaveri takaisin. Ihan hyvän kokoinen kirjo. Sinne se lähti. No, sittenpä lähdetään niin koettamaan kuhia järveltä. Ei oo koira kohta tuoda tarvaa tällä kalalla. No niin, terve Harri. No morjesta, morjesta. Tällä kertaa ollaankin sitten tällä järvellä ja mitäs me tänään touhuttu? No kuhaa olisi tarkoitus jikillä yrittää, että toi koitetaan ihan heittojikiä, dropshottia, vertikaalia, katsotaan, että mikä toimii. Joo. Sanatko, kerrottatko vielä harjoituksen vuosi, niin katsoin, että dropshotista, että minkälainen systeemi se tuon dropshotti on. Joo, eli täällä on... Täällä on alhaalla paino ja yläpuolella koukku, johon kiinnitetään tuommoinen vertikaali haarapyrstö, voi käyttää muitakin. Ja tuosta nokasta vaan kiinni ja sitten tuonne vielä tuommoinen stingeri, eli lisäkoukku, että jos se nypistelee tuolta vähän kauempaa, niin se jää siihen kiinni. No. Ja tää heitetään vaan tuonne pohjaan. Väristellään, sitten pikkuhiljaa siirretään pohjaa pitkin ja väristetään, että tämä heppuu siellä ja aika puhuttelevaa. Joo. Ei siinä mitään, kun ruvetaan kalastelemaan ja nostetaan kuhat ylös. Tehdään näin. Joo. Joo, teillä pitäisi nyt olla kuhaahan siellä.
Ei oo iso, mutta kuha kuiten. Ensimmäinen kaapen kuha, niin kyllä se aina mukavaa on. Onko se imassu ihan? Kyllä se on niinku. Sillä on nälkä ollut. Tota, syödäkseen on. Joo, siinä on. Kaapen ensimmäinen kuha. Eikä se laiteta Harri kasvamaan. Tätä muutamaksi vuodeksi vielä. Siellä tuli Harrille ahve. Joo, sen raitapaita. Sieltä tuossa kuhakuiska ja Harri, niin temmos. Se on aika syvällä. Joo. Se on vähän ollut näppylälly vielä, mutta nyt imas. Imas kuitenkin. Niin. Se nyt on vähän paremman kokoinen. No nyt rupeaa olla jo varmaan, että lähdetään mitään. Nyt sieltä on tulossa kuhaa ja vähän vaikuttaa, että olisi pikkusen parempi. Ehkä. Jos ei oo jostain kyleistäkin. Ei, kyllä se on ihan. Piäsi. Se oli hyvä talo. Oli. Oli painoa sen verran. Sieltähän tuli kuhanpoikainen tuossa. Siitä se otti ihan venneen vierestä. Year.fi Spin Tube Mikado.